Hyvät sanan suvipäivän striimin katselijat ja TV7 Plus nettikanavan katselijat, tervetuloa meidän seuraamme tänne sanan suvipäiville. Minun nimeni on Kalle Virta, olen Kansanraamattuseuran varatoiminnanjohtaja ja minä olen saanut tänne vieraaksi Kristiina Tanhoa-Laihon. Kristiina konsertoi huomenna sunnuntaina meille raamattulauluja, jotka hän on tehnyt. Ja Kristiina, tämä Kangasala, jossa me nyt näitä suvipäiviä vietetään, on sinulle itse asiassa aika tuttu paikka. Miten sinä olet ensimmäistä kertaa tullut tänne Kangasalle? Tulin tänne musiikinopettajaksi vuonna 1983. Olin täällä 9 vuotta musiikinopettajana ja tosi kiva tulla näihin maisemiin ja jotenkin ymmärtää myöskin se Jumalan uskollisuus, mitä näiden vuosien ja vuosikymmenien aikana saanut kokea. Oliko se peräti tämä sama koulu alueen? Se oli toi Pikkolan koulu. Ja nyt olen tavannut 2 oppilasta täällä jo. No niin, sulla on ollut tapaamisia sitten, sitten heti täällä. Me ollaan nyt lauantai-päivää tässä, kun tätä nauhoitetaan. Miltä eilinen päivä tuntui? Meillähän oli luvassa aikamoista sadetta, mutta meillä paistokin aurinko. Joo, oli tosi, tosi ihana. Ja me oltiin rakentamassa rukouksen talo tuonne yläkertaan jo torstaina. Ja täällä on ollut todella niin kuin sellainen olo, että tätä on rukoiltu ja on saanut tulla niin kuin valmiiseen paikkaan. Ja eilinen ilta oli myöskin ihana. Kaikki musiikit ja kohtaamiset, että vähän niin kuin perheväkeä. Täällä on itse asiassa ollut aika paljon rukoilijoita näiden juhlien puolesta, myöskin paikallisista. Kristiina, sinä olet meillä Kansanraamattuseurassa kouluttajana meidän koulutuspalveluissa. Mitä sinä teet työssäsi? Minkälaisia juttuja sinä koulutat ja pidät? No lähinnä mä opetan rukouksesta ja ylistyksestä. Käyn seurakunnissa opettamassa, kouluttamassa. Pidän myös vapaaseistyksen kurssia ja olen viime aikoina käynyt myös vankiloissa, mikä on ollut todella, todella hieno kokemus. Ja mitä sinä teet siellä vankilassa? Olen opettanut vapaata säästystä 2 päivässä. Ja sitten olen pitänyt myöskin tämmöisiä Olen ihmeiltoja naisten vankilassa ja sitten kuoroa vetänyt. Aika jännä paikka. Se on ihana paikka. Kysyinkin heiltä, että ovatko he konnakuoro, he sanoivat, että lusianeidot. Okei. Mutta todella niin kuin palkitsevaa työtä ja jokainen päivä on erilainen. Mm. No kun sinä kierrät seurakunnassa ja sanoit, että sinä opetat ylistämistä, niin miten seurakunnissa, mulla itselleni ylistäminen ei ole kauhean tuttua, ja onko se yleistä? Mm. Kun meillä on yksi ainoa ylistää-verbi, hebraassa niitä on 7 ja englannissa yli 30. Meillä on hyvin kapea kuva siitä ylistyksestä. Ja se, mitä niin kuin opetan, on se, että kun valitusvirret 3.25 sanoo, että etsikää aina hänen kasvojaan. Ja psalmissa sanotaan, ne, jotka etsivät Herraa, ylistävät häntä. Me Raamatun mukaan voidaan etsiä Jumalaa hiljaisuudessa, rukouksessa, ylistyksessä, laulaen tai Raamatun sanan kautta. Eli se on itse asiassa enemmänkin sydämen tilaa. Eli onko se semmoista niin kuin vapautumista silloin, kun se lähdet kouluttamaan ylistämisestä? Itse asiassa me vapaudutaan olemaan Jumalan niin edessä. Niin, niin, kyllä varmasti. Ja sitten kun opetan aina, että mitä Raamattu opettaa siitä, niin se myöskin vapauttaa olemaan se, kuka on ja millaiseksi Jumala on luonut. Joo. No, sä konsertoit sunnuntaina täällä sanan suvipäivillä raamattulaulujen kautta, tai raamattulauluilla, jotka sä itse oot kirjoittanut. Ja eikös ne ole ihan raamatun sanoihin? Joo, noin 5 vuotta sitten oli sellainen tilanne, että ymmärsin, että Jeesus sanoi, että jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Ja mä ajattelin, että kyllä mä oon Raamattua lukenut, mutta että mä en Jeesus tiedä, mitä sä oikeastaan oot sanonut. Ja sit koin sellaisen, että niin kuin Jumala sanoi, että voisitko jättää tuon TV-katselun pois. Ja jätin sen pois ja siinä hiljaisuudessa aloinkin kuuleen, kun mä kuulin jonkun saarnatekstin tai päivän sanan, mä tiesin, miten se lauletaan. Eli mä lauloin ne suoraan puhelimeen. Mä oon säveltänyt yli 30 vuotta, eli mä tiedän, mikä on se sävellysprosessi. Mutta nämä on niin kuin on saanut sellaisena, kun ne on tullut. Eli ne vaan lähti soimaan. Ne vaan lähti soimaan. Mä ymmärsin, miten joku sana lauletaan.
Ja niitä on nyt sitten lähemmäs 100 näitä lauluja. Ja todellakin tämä Raamattulauluja-levy on ensimmäinen, joka nyt on 2 vuotta sitten ilmestynyt. Ja tässä konsertissa tulee uusia lauluja, jotka on toivon ja rukoilen hoitavia. Esimerkiksi on sellainen, kun hän parantaa ne, joilla on särjetty sydän. Ja joka on psalmeista, psalmi 147 ja 5. Mooseksen kirjasta, että Herran rakkaana hän asuu hänen turvissansa. Että koen, että kun olen itse laulanut ja julistanut tätä Jumalan sanaa, niin koko mun sisikunta on muuttunut. Ja se rukoilen, että tämä konsertti ei olisi niinkään konsertti, vaan että se katse siirtyisi Kristukseen. Ja että Jumalan henki saisi hoitaa. Ja Jumalan sana saisi tehdä sen, minkä tähden se on lähetetty. Jumala on lähettänyt sen jotakin varten. Että se sana saisi rohkaista, lujittaa, vahvistaa. Tuoda sen ilon, mitä on olla Jumalan lapsi. No, kun siellä laulat niitä lauluja, niin tapahtuuko sinussa jotain? Kyllä, aina kun mä niitä laulan, usein laulan niin, että jos rukoilen jonkun puolesta, niin julistan sitä. Esimerkiksi tämä Jesajan kohta, että älä pelkää minun palvelijani Jaakob. Niin se, mitä siinä tapahtuu, niin Jumala niin kuin vaikuttaa ensinnäkin mieleen, Jumalan sana vaikuttaa mieleen, Pyhä Henki tekee sen eläväksi. Ja Jumala ruokkii sanallaan mun henkeäni niin, että hän antaa myöskin sen vapauden ja ennen kaikkea sen rauhan. Kristus lupasi meille rauhan. Ja siitä rauhasta käsin kaikki muu aukeaa. Ja se, siitä luottamuksesta Jumalaan taivaalliseen isään. Tän rakastaa ja viimeiseen asti. Sulla on nyt, sä sanoit, että 100 laulua, Raamatun sanoi. Mikä on sinun ehdoton, tai onko ehdotonta lempparia, vai onko, niin kuin, mikä on sun lemppari niistä lauluista? Mikä puhuu sinulle eniten? Tämä on kyllä aika vaikea kysymys. Kun se vähän menee niin, että mikä elämässä on milloinkin tilanne, niin se siitä jotenkin sitten Jumala rohkaisee edelleen. Ja, mutta ehkä se Jesurun on kaikista jotenkin läheisin. Miksi? Se on vaan. Siinä Jumala sanoo, että et älä pelkää minun palvelin Jaakob, sinä Jesurun, jonka minä olen valinnut. Sillä minä vuodatan vedet janoavaisin päälle ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni sinun vesoisi päälle. Jumala, joka on luvannut jo vanhassa testamentissa, että hän vuodattaa pyhän henkensä, rakkautensa meidän sydämiin. Uudessa testamentissa, roomalaiskirja 5:5, eikä toivo ole turha, sillä Jumala on vuodattanut rakkautensa meidän sydämiimme antamalla meille pyhän hengen. Ja ennen kuin Jeesus otettiin taivaaseen, hän sanoi, minä käännyn isän puoleen. Ja hän antaa teille toisen puolustajan, joka on kansan ikuisesti. En minä jätä teitä urvoiksi, vaan tulen luoksenne. Jumalan rakkaus, joka on vuodatettu meidän sydämeen, karkottaa kaiken pelon, antaa ilon, voiman. Kuinka vaikeassa tilanteessa me ikinä ollaankaan. Hän on voimallinen ja rakastava isä. Mutta hän on myös pyhä. Minä huomaan, että sinä myöskin ehkä olet ratkaissut yhden ongelman, joka mulla on. Sinä ilmeisesti laulujen kautta osaat myöskin Raamattua aika paljon ulkoa, nyt kun sinulla on 100 laulua. Kyllä. Eli se sävel ilmeisesti auttaa sinne myöskin siinä. Nimenomaan kaikki nämäkin on lauluina, mitä tässä on puhunut. Äskenkin kun luet, niin kuulosti siltä, että sinä muistelet, että se on säveltänytkin siiviin sitä. Kyllä. No, kun sinä laulat niitä lauluja, sinähän kierrät nyt seurakunnissa myöskin aika paljon näiden laulujen kanssa, niin minkälaisia
palautteita sinä saat? Mitä ihmiset sanoo niistä konserteista? Kyllä varmasti hyvää palautetta on tullut ja ennen kaikkea niin kuin se muutos, mikä Jumalan sana on saanut aikaan ihmisissä. Että mä en tiedä, että kun sanaa lauletaan, että onko siinä jotenkin erilainen reitti ihmisen sydämeen. Että mä ajattelen, että ehkä siinä tapahtuu se, että Jumalan henki, Jumala saa puhua niin kuin ohittaa meidän ajatukset ja mielet. Että hänen henkensä saa koskettaa meidän henkeämme ja syntyy elämä. Ja sen tähden se ruokkii meidän henkeämme. Ja sillä tavalla me myös kasvetaan kiinni Kristukseen. Ja saadaan se rauha, jonka hän on luvannut. Se Jumalan sanassa laulettuna on jotain. Mä kuuntelen paljon automatkoilla sitä raamattulaululevyä. Itsekin huomaan, että siinä on joku, ne sanat on, ne aina osuu jotenkin. Mm-hmm. Että voin tunnistaa sen, että se myös hoitaa ihmisiä, kun se on musiikin muodossa. Me jäämme mielenkiinnolla odottamaan sunnuntain konserttia. Sitä te voitte siellä nettistriimin äärellä myös katsoa. Se kuvataan se konsertti ja tulee live-lähetyksenä ja jää sitten tallenteeksi. Sinä arkityössä myöskin pyörität rukouksen taloja. Mikä on rukouksen talon idea? Rukouksen talo on toimintamalli, joka on Maikku Saarinen, meidän yksi entisistä työntekijöistä, sai Jumalalta kutsun rakentaa rukouksen talo, jossa on 3 huonetta. Yksi huone, jossa rukoillaan yhdessä, yksi huone, jossa opetetaan rukouksesta ja yksi huone, jossa palvellaan rukouksella. Eli se on toimintamalli, jonka tarkoituksena on niin kuin lisätä rukousta ja vahvistaa seurakunnassa sitä työtä. Ja se ajatuksena, että paljon rukousta, paljon siunausta, vähän rukousta, vähän siunausta. Ja meillä on Tampereen rukouksen talo, jossa se alkoi noin 8 vuotta sitten. Ja siellä rukoillaan työntekijöiden puolesta, nuorisotyön puolesta. Me rukoillaan siellä arkiaamuisin 9-11. Sitten meillä on rukouspäiviä, avoimen ovien päiviä. Ja se ilo, mikä siellä on huomannut, että siellä tulee eri seurakunnista ihmisiä rukoilemaan. Mä ajattelen, että kristityön äidinkieli on rukous. Me puhutaan vähän eri murretta. Mutta meillä on sama Isä ja sama Kristus. Ja se yhdistää. Ja jotenkin olen sen kokenut, että Jumala on tullut siihen siunaamaan myös sen yhteyden ja ilon siitä, sen vahvuuden, että me ollaan erilaisia. Rukouksen taloja on paitsi kansan raamatuseuran toiminnassa, niin niitä on myöskin seurakunnat perustaa niitä ja ottaa niitä käyttöön. Minkälainen prosessi se on, kun seurakunta lähtee rakentamaan rukouksen taloa? Meillä on tällainen rukouksen talon ohjaajakoulutus, mikä on nytkin syksyllä Kalajoella ja Tampereella. Ja sinne voi tulla ja sen jälkeen siellä annetaan kaikki koulutus ja ohjeet talon rakentamiseen. Ja se voi alkaa hyvinkin pienestä. Ja näitä taloja on nyt Suomessa jo useita, muun muassa Helsingissä, Tampereella, Karttulassa ja monessa muussa paikassa. Ja se pyörii pääosin vapaaehtoisin voimin. Kyllä, kyllä. Joo. Eli siinä vastuutat siihen niin kuin vapaaehtoisia siihen rukouspalvelemiseen vai miten se toimii? No, siis meillä on Tampereella niin, että meillä on 3 vai 4 tämmöistä niin kuin vastuunkantajaa. Joo. Vapaaehtoista vastuunkantajaa, jotka että mä oon siellä 2 aamussa tällä hetkellä. Mutta sitten on niitä, jotka vetää sitä rukousaamua, että tällaisessa tilanteessa, kun tulee paljon ihmisiä, on hyvä, että on esirukousjohtaja. Ja siellä on tietyt säännöt, tai että siellä on esimerkiksi niin luottamuksellisuus ja avoimuus, ja siellä saa olla hiljaa, tai siellä saa rukoilla.
siellä saa tulla hetkeksi tai koko sen 2 tunnin ajaksi. Kiitos Kristiina tästä, siunausta sinulle konserttiin. Me kuulemme sen konsertin sunnuntaina kello 11 alkaen. Ja sitten kello 13 on Sanan suvipäivien juhlamessu viimeisenä tilaisuutena. Oikein siunattuja päiviä teille sinne kotikatsomoihin. Kiitos, että olet katsonut Sanan suvipäiviä.